Eli me kuvataan tää meidän aloituspostaus. Ja tähän samaan tulee sitten suolahaaste. Tässä on suolapurkki. Ja tässä on suolaa. No, ne ei varmaan näy, koska ne on tämmöisiä kisoja, mutta tuolla sitä on vähän, mutta laitan tietenkin lisää. Enemmän. Molemmat vetää semmoista ihan hirveä. Jos alkaa polttelee kieltä. Koska me kokeiltiin sitä Sitten äsken. sulla tulee ylös ne. Se on oksena. Mä tiedän, että niitä ei saisi kokeilla tai kuuluisi kokeilla, mutta me kokeiltiin. Koska mulla saattaa muuta tulla oksena, niin mä en halua, että se tulee tähän videolle. Niin. No niin, nyt mä vedän tän. Ota. Siis me postataan tän videolle. Okei, mä nyt vedän tän jo. Vanessa on. Niin mä oon Vanessa. Mulla on kauhean kiire vetää tän. Olivia. Joo, nyt mä haluan vetää tän. Se vetää sen nopeasti. Meni. Hyi. Onks ne sun suussa? No tippu vähän se. No niin, ota ne. Ota ne. Ota ne. Polttaako? Tuossa on vesilasi tietenkin. Ottakaa aina mukaan vesilasi. Tää tästä video ilman vesilasia. Onko hirveän makuista? Näytäkin. Joo, hyvää sitten. Okei, tuolta se sit maistuu. Kokeilkaa vaan siellä. Joo. Nyt on mun haasteen vuoro. Ja siis niin se on sama haaste. Kyllä se on. Eikä tässä näkyy suolaa. Ja nyt tässä on tää lusikka. Tässä, ota se lusikka. Kai siinä on vesilasi. On tässä. Mitä vähän on? No ime. Kyllä pystyt, ei oo paha. Ai ei. Oikeesti on oksettavan makuista. Kuinka tässä lämmössä? Aina kun mä tressaan, mä harjoin. Ai hirveän makuista. Mä tiedän, mä vedin on 2 kertaa. Mut ei se kauaa maistu suussa. Mulla ei ainakaan maistu. Ota me, ootko sä syönyt? Joo vielä. Mä nyt jävittä. Elikkä tässä oli nää meidän haasteet ja nyt tekin saatte mennä ihanaan. Koska mulla on aina mausteessa tää pöytä. Mä oon tehnyt niin paljon maustehaasteita täällä Olivian kanssa. Ja siis näitä tulee yleensä vaan viikolla. Koska mä asun eri paikkakunnassa. Mä asun Lohjan vieressä ja Okko asuu Helsingissä. Niin. Joku vähän eri paikoista. Niin. Mut tilatkaa meidän kanavaa ja kommentoikaa tänne alas. Ja me rakastamme teitä, kun te kommentoitte, että tykkäätte meistä. Niitä on tosi kiva katsoa joka päivä. Ja kiitos siis vielä. positiivista kommenttia mä toivon, enkä mitään negatiivista, koska negatiivisia kommentteja on ikävä lukea. Ja siis subatkaa meitä, mistä kohtaa se on ehkä tossa. Se tilaa Niin, kohta. älkää laittaa mitään tyhmää. Koska Niin. mä en ainakaan halua kuulla semmosia juttuja. Joo. Niin ei sinnekään täyttä paskaa. Älä. Sitten toista. Ja siis ehdotelkaa muuten niitä maustepostauksia. Et mitä me voitais tehdä uutta. Niin mitä me on tehty vielä. Siis me ollaan tehty chili-haaste, me ollaan tehty toi suolahaaste, me ollaan tehty nomppahaaste ja me aloitettiin sen siis tänään ja me ollaan ehditty niin kauheasti jo, että
videoapua videoita tekee. Niin. Ja siis huomenna mennään tallille aamusta. Aamusta siis tallille. Ja silleen. Mutta okei, tässä oli tämmönen videopostaus. Onko sulla vielä? Niin. Laittakaa kommauksia. Tonne alas, please. Moro. I love you. Ja rakastan teitä. En tiedä minkälainen tää on. Vähän on. Ota vielä. Hyvä tuli. Ota vielä. Niin se on täydellinen.